Meillä on tänään vähän erikoisempi tilaisuus ja meillä on täällä kunniavieraana Iikka Oikean kirjailija, eli kirjailija Tarja. Juhlitaan tätä kirjan julkaisemista. Kuunnellaan hetkinen sitten, että mitä Tarjalla on kerrottavana kirjailijan työstään ja kirjasta. Olkapas hyvä. Tervetuloa minunkin puolesta ja erityisen paljon tervetuloa Tarja. Kiitos. Mukavaa, että tämä kirjan julkistaminen on täällä pakkaspäivillä. Auringon tyttö on tämän näköinen kirja, mikä kirjastolle myöskin tulee. Eli voitte sitten lainailla meitä tätä kirjaa. Näytelmä on Aurinkotyttö ja näytelmähän oli ensin. Niin oli, joo. Mistä tämä idea alun perin lähtee? Oikeasti mä olin töissä täällä vuonna 1999 täällä kaupunginviraston lastenosastolla ja täällä nämä tärit pyysi. Marja pyysi siellä, joka on nykyään tässä kirjastonjohtaja. Kirjoitappa sinä. Ja sitten mutta eräs semmoinen idea, että mitä tapahtuu, jos aurinko törmäisi tuohon Puijon torniin. Tuli vaan semmoinen ajatus, että mitä tapahtuu. Ja siitä sitten se näytelmän kirjoittaminen lähti. Vuonna 2000 esitettiin tämä näytelmä ensimmäisen kerran. Siitä on 12 vuotta aikaa, kun tämä näytelmä sai esille. Mites kumpi oli helpompaa, se näytelmä vai kirjoitus? Se näytelmä muutamassa viikossa kirjoitin, kun mä olin inspiraation tilassa. Tiesin, että se pääsee näyttämölle. Kuinka tämä kirja nyt sitten eroaa näytelmästä? No, tässä kirjassa on ihan paljon enemmän henkilöitä. Että, sitten osa henkilöstä on jäänyt pois. Siinä on pidempi juoni. Se on semmoinen monipolvisempi. Näytelmässä on Lauri poika ja Anssi ja sitten on Reetta Revontulien rakastaja ja tietenkin se Aurinkotyttö. Kaikki kirjassa on sitten Lassi poika ja sitten Anssista on tullut, mikäs se oli, palomies Simo. Ja Reetta on jäänyt pois, mutta sitten on tullut naapurin mummo Esteri esimerkiksi. Ja tässä käsitellään myös tätä kiusausteemaa, kiusaamisteemaa. Siinä on kiusaaja kaksoset. Sitten tällä kirjalla on aika jänskä kansi. Näkyykö se sinne taakse? Mistä on tämä Hiljan kansikuvitteja? Hän asuu Porissa. Ei kun, missä se asuu Kirsi? Turussa. Turussa. Sinne päin. Kirsi Ellilä on itsekin lastenkirjailijana. Hän tekee myös tämmöisiä kuvituksia. Sinulla on tällä hetkellä 7-vuotias. Joo, niin. Tuleeko häneltä kritiikkaa? Hän on hyvin kohtelias. Hän ei anna huonoa kritiikkiä. Se varmaan teki jollain tavalla vaikutusta. Se on surullisiakin asioita, niin kuin äidin ja isän ikävöitä. Hän luki sen yhdeltä niin kuin Islanmalta. On epäluokkalainen. Joo, ei moitteen sanaa, ainakaan mulle sanoo. Joo. Onko sitten jotain ideoita? On meillä yksi semmoinen riimitiivi, mä en paljasta. Se on niin kuin kirjasarja, joka kertoo pienessä kyläkoulussa olevista oppilaista. Suvi on semmoisessa koulussa, jossa on 2 ekaluokkalaista. Kokonaista 2. Ja sitten on yhteensä kolmosia on 10. Joo. Pikkukoulu. Joo. Jäämme sitten odottelemaan. Mitä sieltä uudistuu? Ja Aurinkotyttö, onko ensimmäinen lastenkirja? No se on minun ensimmäinen oma. Sitten mä olen semmoisessa yhteisjulkaisussa on ollut mukana. Se on Satupiiri, joka ilmestyi viime vuonna. Että se ihan tarkastuu runoille. Aikuisille Sinä olet kirjoittanut sekä aikuisille että lapsille. Onko niissä eroja? Onko jompikumpi helpompaa vaikeampaa? No lapsille kirjoittaminen on silleen helppo, että minä voin olla itsekin silloin pikkusen niin kuin lapsi. Silleen kepeämpi, mutta minusta se on yhtä vaativaa niin kuin kielen suhteen. En sitä niin, mutta yhtä vaikeaa. Joo. Niin. Ei helppoa.
Liisa. Siellä se nyt paistaa omalla paikallaan ja kaikki on hyvin. On minulla silti vähän ikävä. Eläähän nyt. Illalla isäs tulloo ja oonhan minä. Olethan sinä. Ja illalla tulee isä.